Kampus on Sanomapron digitaalinen palvelu. Kampuksen etusivulta löytyvät loistokäsikirjan ja digitehtävien materiaalit. Käsikirjan sisällöt on jaettu jaksoihin, jotka puolestaan jakautuvat lukuihin. Kukin luku sisältää siihen liittyvät kuvat, ingressin sekä opetustekstin, joka on pilkottu alaotsikoiden mukaisiksi kokonaisuuksiksi. Opetustekstin keskeiset käsitteet on lihavoitu ja kaikki tekstit ovat kuunneltavissa. Digitehtävissä sisällöt jakautuvat osioihin ja edelleen lukuihin. Digitehtävät alkavat aina moduulin tavoitteiden tarkastelulla. Osion tavoitteet puolestaan löytyvät osion alusta. Digitehtävissä on sekä itse tarkistuvia että avoimia tehtäviä. Itse tarkistuvista tehtävistä opiskelija saa välittömän palautteen. Digitehtävien aineistot löytyvät joko linkkeinä tai lisäaineistot painikkeen kautta. Painikkeen kautta aineistoja voi tarkastella rinnakkain niihin kuuluvan tehtävän kanssa. Käyttääkseen kampuksen työkaluja, opettajan pitää ensin luoda ryhmä, johon opiskelijat liittyvät. Ryhmä luodaan napauttamalla kulmassa olevaa ryhmäikonia ja sitten tekstiä, kopioi sisältö uuteen ryhmään. Ryhmän sisällä opettaja voi muokata materiaaleja. Muokkaus tapahtuu sisältökortin oikean yläreunan 3 pistettä napauttamalla. Valmiita sisältöjä voi piilottaa, poistaa, järjestellä uudelleen ja joukkoon voi lisätä omaa materiaalia esimerkiksi tehtävän, tiedoston tai linkin. Materiaalin lisääminen onnistuu myös viemällä kursori sisältökorttien väliin ja painamalla plus-merkistä. Järjestystä voi vaihtaa raahaamalla sisältökortteja. Itse lisätty sisältö erottuu sisältökorttien joukosta sinisen otsikkonsa avulla. Materiaalia voi lisätä myös toisen moduulin sisällöstä. Lisääminen onnistuu yläoikealta löytyvän muokkaa rakennetta painikkeen avulla. Tehtäväkeskuksen avulla on helppo antaa tehtäviä ryhmän opiskelijoille. Tehtäväkeskus avautuu napauttamalla painiketta ruudun oikeassa yläreunassa. Kun painaa luo uusi painiketta, sisältökortteihin ilmestyy plus-merkki. Sitä napauttamalla voi poimia haluamansa tehtävän tai tekstin tehtäväkeskukseen. Tehtäville voi määrittää palautuspäivän ja kirjoittaa lisäohjeita. Tehtäväksi annettu sisältö näkyy luvun sisällöissä oranssilla reunuksella ja palautuspäivä oranssilla väripohjalla. Ohjaamossa voi tarkastella opiskelijoiden suorituksia. Ohjaamoon pääsee vasemmalla olevan navigointipalkin tilastoikonia napauttamalla. Itse tarkistuvat tehtävät näkyvät vihreinä palloina, jos ne on suoritettu yli tavoitetason, ja punaisina, jos ne on suoritettu sen alle. Suoritusten tavoitetason voi määritellä yläoikealta löytyvän liukukytkimen avulla. Avoimien tehtävien suoritukset näkyvät harmaina palloina, ja vastauksen voi lukea napauttamalla palloa.